Minä hakee pyörät. Juu. Onko paljon krääsää heti tuossa? Ai joo, siis ollaan ihan hirveästi krääsissä. Minne meidän pyörät on mennyt? Onks joku varasto? Please pyörä! Oh shit! We're fucked up! Mitä vittua? Mitä tuolla on? Mitä vittu ovi meni kiinni? Te voitte juosta, mutta ette voi piilossa. Minä löydän teitä kyllä jossain. Missä te ootte? Missä te ootte? Onks toi kuuluu? Ette juosta, mutta ette voi piilestellä. Missä te ootte? Ehkä karkuun sitä Siis vittu, tonne mettään. Jos se täältä löytää meidät, mä en ymmärrä. Silloin häki. Mikä vittu toi on? Mikä? Ei! Taakse! Se on tappanut jo 2 ihmistä, se pitää lopettaa, se tappaa kaikki. Onneksi oli vapaa näin. Tilaaja tykkää videoista, niin saan lisää tämmöisiä videoita.